Chadam, Rahapodin jakso 2,7, ei kun hetkinen, 2,80, niinhän se oli. 2,80! Nyt meillä on iso pulma käsissä, Martin. Niin on. Ja me haluttaisiin nyt kasvaa, kasvaa kuin tykin suusta. Joo, että to, tosiaan niin se, että me tuplataan niin kuuntelijamäärä ää, kerran vuodessa, niin sehän ei tietenkään meille riitä. No ei todellakaan enää. Ei, ei. Et nyt me ollaan niin, kun, niin, niin, tota... Melkein 300 jaksoa kasassa, niin kyllähän tämä vauhti pitäisi olla ihan nextillä levelillä. Mutta eihän me nyt sitä yksin ja kahdestaan tässä osata tehdä. Me vähän yritettiin Sarasvuota silloin saada koutsaamaan meitä, mutta eihän siitä nyt mitään tullut oikeasti. No ei oikeasti. Eikä hänkään palannut sen kymmenen jakson jälkeen, hänen piti antaa tätä feedbackia. Ei ole kuulunut yhtään mitään. Pökkä tuuttuutti, kun soittaa puhelimella. Mutta me ei jäädä makaa tähän tuleen, vaan me ollaan kutsuttu ulkomailta. Koutsi apuun, joka nostaa meidät ihan nextille levelille. Kyllä. Tervetuloa Risto Kuulasmaa Audioländistä. Audioländin perustaja ja toimari. Ja aika paljon muitakin juttuja, mutta mä ajattelin, että sä saat kertoa niistä sitten. Jees. Kiitos. Mukava olla täällä. Kiva, kun oot täällä. Meillä on isot odotukset sulle. Kerro, mitä me voidaan odottaa ja lähdetään sitten katsomaan, mitä me pysytään rahaporille tekemään. Joo, mutta aloitetaanko kuitenkin taustatuksesta? Kyllä, Vähän, että kaikki ymmärtää, että minkälainen coaching me oikeasti ollaan tänne saatu. Ja onko se mun tehtävä? Se on sitten. Joo, Joo tuota, Risto Kuulasmaa ja coachinkin hommassa on ollut nyt tässä pidemmän aikaa ja, ja saan tehdä kansainvälisten ja suomalaisten asiakkaiden, johtajien kanssa duunia. Usein, vähän kallellaan luovaan, luovalle alalle, eli ollaan, ollaan niin kuin juuri oikean asian äärellä nyt. Ja coach house on, on osa mun portfolioa, jossa on sitten muita, muita, liiketoimintoja. Ja tykkään, että se on juuri noin, että, että niin kuin pystyy ammentamaan, niin moni, monialaisesti ja ei olla, ei olla jämähdetty sinne coachiksi, vaan, vaan tehdään myös itse liiketoimintaa muilla alueilla. Ollaanko me stereotyyppinen asiakas sulle? Nyt me ollaan seitsemän vuotta isketty Martinin kanssa päätä seinään. Ja nyt pitäisi päästä sinne nextille levelille. Onko tämä se lähtötilanne Tällä usein? valkoiset niin use... kaulukset ja, niin. ja, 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 ja tota, niin. Tämä on niinku tyypillinen Usein asia. asiakas. tulee sanoa, että nyt on ongelma, niin sä ratkaiset sen. No. Mä autan asiakasta ratkaisemaan sen itse, eli sehän on coachin määritelmään lähellä. Eli, eli tota, me luodaan, luodaan luottamuksellinen suhde. Tässä tapauksessa vedetään aika pikakelauksella, ja, ja mun tehtävä on, on tässä niin kuin fasilitoida teidän oma ajattelua. Eli mä en tule tässä ole mikään orakkeeli vaan Oi ei. ne tulee teille. Tämä teille. hirvittää. Niin, normaalisti psykiatrivastautuilla on just tämä luottamuksellinen suhde. Tässä on circle of trust. Yes. Me ollaan nyt tässä, mutta koska... Meidän suhteeseen kuuluu myös meidän kuulijat ja sen takia me tehdään tämä kaikki tälle avoimesti. Niin. No, eli, eli, me ollaan niinku transparentteja eikä läpinäkyviä. Eli nyt saat oot analysoinut meidän 279 jaksoa, kuunnellut niitä tässä viimeiset puoli vuotta ja ehkä nopeutettuna koko ajan, niin anna tulla. Nyt lähdetään <laughs> niinku purkaa auki tätä rahapodivyyhtiä. No lähdetään sinne alkuun. Miksi te aloitte tekemään tätä? Ruotsista tuli mahtikäsky. Et tehkää saatana. Yeah. Ja sitten tota, oli sellainen fiilis, että ei hemetti, että kuka nyt mitään podcasteja tekee, että se on tuollaista, niinku, että et, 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 eikö meidän toimere nyt ymmärrä, että me ollaan kuitenkin niinku, johtajia ja, ja niinku, siis, eihän me tällaisia ja näin, mutta sitten, sitten kuitenkin niin päätettiin, että no tehdään nyt sitten sillä Röökiäskin kokoisella nauhorella, niin, niin tota, kymmenen jaksoa ja katsotaan sitten, sit, niin häivetään jonnekin Vladivostokki vuodeksi, että tota, ei tarvitse hävetä kadolla ja sillä, tiellä ollaan oikeastaan. Niin ehkä se käskyn antaja vaihto duuni, mutta unohti kertoa, että hei voitte lopettaa, sillä se ei päälle se käsky, en mä tiedä. Sillä tiellä ollaan nyt tässä. Mutta ehkä se, se tällaisena kuitenkin, kun on, on, me tehdään tätä ikään kuin yrityksen puitteissa, niin ehkä sellainen niin kuin hyvin meitä varmaan erottavaa tekijä on, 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 se, että meillähän on niin siis mandaatti puhua ihan mistä vaan, hmm. eikä meillä ole Nuunetin kaupalliset äh, niin kuin velvoitteet niskassa. Ja itse asiassa meiltä löytyy jaksoja, jossa me ollaan aika kriittisiäkin meidän työnantajia kohtaan. Että näiltä niin, kuin, äh, tota noin, niin alku, palolta, niin, niin, mm. niin, niin, näistä komponenteista. Niin, niin, yes. tota, niin Saako tämmöisestä minkä näköistä soppaa tehty näistä aineksista, näistä vähistä aineksista, mitä meillä on annettu? Mutta vähän kysellä lisää, jos sopii. Okay. Yes. Mistä saat oot eniten innoissaan tässä hostin roolissa? Kyllä ne varmaan parhaat jaksot on ollut, kun meillä on tämmöisiä battleja ollut, missä joutun oikeasti haastaa itsensä. Et ei ole mitään valmiiksi kirjoitettu juttua, vaan kaikki riippuu siitä, mitä se Kilpakumppanit reagoi siihen ja sitten oikeasti pitää itekin nopeasti reagoida. Okei, okay. miten sulla? Mikä sua draivaa? Oikeasti niin, mielenkiintoisten vieraiden ää, kanssa keskusteleminen ja sitten se niin kuin, tavallaan reagointi siihen keskusteluun. Mm -hmm. ja, ja tavallaan siitä, että se keskustelu herättää omia ajatuksia ja sitten käydään sitä keskustelua niin kuin vilpittömästi just siinä hetkessä ja nauhurille no se nauhoria asia ei ole tärkeä, mutta siis niin tämä, tämä niin reagointi yes. tähän, tähän keskusteluun. Ja mitkä on sellaiset kipupisteet tai kehittämisalueet? Kyllä teillä alkaa niin nyt ole niin vahva, vahva niin kuin paketti on hallussa, mutta kyllähän te tunnistatte jotain, mitä pitäisi muuttaa. eikö me olla täydellisiä? Se on vaikea sisältäpäin huomata niitä puutteita. Sen takia koutsi Sutto tuotu tänne. Okay. Mm. No, mulla, on, mulla on kyllä se niin kuin verbaalinen tiiviys, että et, et, kun mä vertaan itseäni esimerkiksi meidän Jukko Oksaharju, joka on niin kuin, verbaalisesti, niin sillä ja 15 Dania siinä, miten se osaa muotoilla asiat tiiviisti, niin, niin se on mulle sellainen asia, jonka mä haluaisin oppia. Joo, me ollaan kyllä aika syöppöä. Mikä Jaksojen valmistu alle tuntiin, vaikka me yritetään 20 minuuttia. Et mm. Jotenkin se vaan menee. Sitten käydään läpi vielä mittaristoa. Miten te mittaatte teidän onnistumista? Kuuntelijamäärällä. Ja totta kai sitten palautteella, että jos siellä alkaa olla hirveän paljon pääkalloja niin, ja, ja tota nyrkin kuvia, niin sittenhän se on totta kai ikävää ja, ja näin. Mutta että kuuntelijapalaute, Et siitä, että onko tämä hyvä juttu vai ei, oliko tämä jakso hyvä vai ei, ja, ja sitten niin kuin sillä, että kasvetaanko että, että niin kuin vai, vai, vai pysähtyykö. Hmm. Ja, ja niin kuin mä sanoin niin kuin tällaisen puolitotuuden, niin, niin tosiaan niin, niin, niin sinänsä ihan hyvin menee, mutta että, tota, aina voisi mennä paremmin. Sulla on ihan eri mittarit kuin mulla. Mä mittaan sillä fiiliksellä, kun täältä studiosta tulee ulos, että oliko se mimmoista, millainen fiilisit jaksosti jäi. Oliko se ihan kuraa? Voiko siitä, onko se kehityskelpo? Voiko siitä vielä studi tuolla tota leikkauspöydällä leipo kehityskelpoisen vai tota, saatiko jotain priimaa tehtyä? Mutta se korreloi yleensä näiden muiden asioiden kanssa. Ei, onko, välttämättä. Tämä, onko tämä teidän dynamiikka tällainen, kvantti ja kvali? Ei välttämättä. Siis me ollaan aika skitsofreenistä porukkaa, että välillä se on näin päin ja to, toisinaan toisinpäin. Okay. Tätä pitäisi itse asiassa kysyä meidän kuulijoilta, koska mm. tota, me, me ei varmaan kumpikaan meistä hirveästi meidän omia jaksoja kuunnella, että. Että tota. Mill, kuinka paljon te olette dialogissa kuulijoiden kanssa? Liian vähän. Okei. Okay. Joo. Et kyllähän me niinku, ää, aina toivotaan vilpittömästi täydestä sydämestä niinku feedbackia, että miten menee hmm. ja, ja, mistä haluaisi kuulla lisää ja, ja, ja näin. Että tota, sehän on äärimmäisen tärkeää totta kai. Hyvä. Sitten yhdestä kymmeneen, miten lähellä te olette leipiintymistä, jos ykkönen on vielä täysintoja, ja meininki päällä ja kymppi on silleen, että äh, pitää taas mennä studioon? Onko se skaala vähän väärinpäin? Kymppi on se, saat vielä ihan <laughs> no, täysillä mukana. Nyt se meni näin päin. <laughs> no, e, siis, no se vähän vaihtelee. En mä tiedä, onko semmoista yhtä? Kyllä ky ky no. mä sanoisin, että, että varmaan puolet kerrosta ollaan ykkösessä ja, ja, tota, ja sitten joskus pahimmillaan, jossa joku jakson nauhoitus, niin on nelosessa, mutta ei ole ihan okay. sillä tavalla. Mutta siis, Mut vihreän puolella? Kyllä, okay. ihan ehdottomasti. Joo, kyllä se näin menee. Että. Muutenhan me oltaisiin varmaan jo isketty hanskat, narikka ajat sitten. Yes. No sitten tämä on niin kuin terveellä pohjalla. Ei tarvitse lähteä niin kuin remo potilas, täysremonttiin. Potilas on elossa vielä. Yes. Hyvä, okei. Okay. Ei tarvitse tarvi lähteä täysremonttiin, mutta meidän pitää alkaa vähän varoon sitä. Teidän pitää niin kuin pitää se intohimo yllä. Ja, ja mä lähtisin tarjoamaan tästä puut, sitä puuttuvaa lenkkiä, joka vähän tuli jo esiin tuossa, yhteisöllisyys. Yhteistyö ja yhteisön kanssa ja, ja niin kun, äh, sinne dialogiin meno. Ja, ja mä muistan, me, me ollaan niin kun jo yksi, yksi, jakso kokeiltu, että te olitte niin yleisön edessä. Oletteko miettinyt sitä, millainen fiilis siitä jäi ja, ja, ja tota, oletteko miettinyt tämmöisiä live, live-jaksoja? Niitä tehdä se on muuten totta, että meillä oli alussa, meillä oli, oli tota, Raapodi Live oikein niin kuin sellaisena livenä. Silloin oli Ali Jahan kirja, Tuomas Enbuske ja Indereksen toi Sauli Vileen oli taisi olla käymässä. Ja kyllähän se on niin, että kyllähän se live-yleisö antaa energiaa. Mm -hmm. Niin siinä on vähän kompromissi, että se on vaikea sitten nauhoituksessa ja sen jakson eheyden kannalta ehkä tehdä niitä. Että mä en tiedä semmoisesta jatkuvana. Mm -hmm. että silloinkin muistaakseni juhlittiin sadatta jaksoa, mm -hmm. tai oliko se 101 jakso vai mikä se mm -hmm. mahtoi olla. Sitten oltiin, oltiin Porissa nauhoittamaan niitä livejaksoja. Sitten oli tämä, mistä sä mainitsit, mikä oli mm -hmm. tuossa viime, viime syksynä. Eli mun mielestä ne on ehkä semmoinen suola, mutta ei välttämättä semmoinen pysyvä ratkaisu. Yes. Joo ja, ja se on totta, että tota, et, et ne on niin kun hauskoja tilaisuuksia, mutta sitten toisaalta se, se niin kun sisällön laatu mm. sillä tavalla kuulijalle, joka ei ole mm. niin kun paikan päällä. Niin, niin se ehkä vähän kärsii, just jos on jo rahina, suhina, kolinaan mm -hmm, semmoinen mm -hmm, lisä. No, no se on yksi juttu, mm -hmm. mutta sitten myöskin se, että siitä keskustelusta tulee sellainen intiimi Nees. tavalla, että me ollaan täällä vaan keskenään. Mä, mä vien tätä tälleen vähän vauhdikkaammin eteenpäin. Yleensä mä antaisin teidän niin kuin, oivaltaa itse näitä, mutta mä, mä, nyt autan tässä Okei, okay, coachi, hei, Ei. coachi auttaa. <laughs> Kyllä. Kyllä. <laughs> Me taidetaan olla, että Mika vähän hitaamman puoleen <laughs> sieltä. Tuota. Mut mene, mene, ylityön <laughs> piikkiin tänään. <tämän. laughs> pointtihan on se, että teillä on tosi isot yleisöt ja ne liittyy voimakkaasti teihin. Siis totta kai se ä, vieraan, miele, jos on vier, vieras on niin kuin oma isoja yleisöjä, niin se varmaan piikkaa teidän niin kuin kuuntelijamäärissä. Mutta te olette onnistunut harvinaisessa tempussa, että te olette luoneet kuuntelijakunnan. Ja teillä on oikeasti yhteisö. Ja se on se, mitä kaikki podcastajat niin kuin haluaisi, vaikka ne ei sitä myönnä. Ja se on syntynyt pitkäjänteisellä, onnistuneella tekemisellä. Ja se, mitä te ette ehkä tunnista, joka saattaa olla se sokea piste, – on sen yhteisön kanssa niin kuin sen suhteen syventäminen ja toimiminen sillä tavalla, että he, niin he yhteisön niin voimaantuvat ja haluavat tehdä teidän kanssa lisää asioita. Ja mä annan niin kuin esimerkki. Ennen, ennen koronaa, en tiedä, seurasteko, miten mimitsi sijoittaa niin hoiti sitä omaa yhteisöä. Niillä oli niin kuin satojen ihmisten tapahtumia. Ne Runda Suomeen. Mm. Ja, ja, tota, sinne tapahtumaan tulo, siinä on niin kuin kaksi asiaa. Se vahvistaa teidän brändiä ja se luo sitä yhteisöllisyyttä, mutta sinne tulemisen on myös näille kuuntelijoille, sinne niin saattaa tavata ensimmäistä kertaa toisensa. Ja se on se niin kun, teidän potentiaali. Se Et on siellä, missä se, taika, se hetki on se taika That's tapahtuu. where the magic happens. Eli tätä kuunnellaan yksin himassa välyjen alla tai, tai kuntosalilla tai whatever. Mutta siellä on sitä... Niin kun, ponnistamatonta potentiaalia, että mitä jos tämä jengi tulisikin yhteen, hmm, jos sinne, tapahtumallisessa muodossa. Niin sinne vällyjen väliin yhteen sitten, tarpeeksi se on välly, niin saadaan kaikki. Mutta kiinni. Joo, nyt niin kyllä, sa kyllä, saada kiinni tästä kyllä. kyllä. Ja, ja, ja tämä on niinku klassinen sokea piste, että niin näin tuottajana mun, mun, mä veisin, alkaisin viemään tätä siihen suuntaan. Ja välttämättä te itse tarvitsisi lähteä niinku siihen tapahtumatuotannon tai tämmöiseen niin kuin siihen sekoiluytimeen, vaan te tulisitte vähän niin kuin Starona-mestoille ja siellä olisi... helikopterilla. jos näin halutaan. Ja siellä voisi olla muitakin podcastajia tai puhujia. Se mm. voisi olla pieni sirkus, joka kiertää. Sirkus Finlandian, tämmöinen audioversio vai? Why not? No why not, mm. joo. No, no. No, no, no. Siis toihan on ihan loogista, siis jos miettii niin kuin bändejä, niin onhan niillä niin konsertti, niinhän on kiertoeita. Ja, on. ja, se kiertoe on niin siis aivan hemmetin tärkeä niin levymyynnille. Nyt mehän ei myydä mitään, mutta että tota... No niin, siitä päästiinkin sitten seuraavaan aiheeseen. Koska niin. kyllähän tässähän teidän, teidän kompos tapahtuu niin, että kuuntelija väkisinkin kiinnostuu Nordnetin asioista. Ja voisiko käydä jopa niin päin, että ne, jotka ovat lähtenyt sijoittamaan teidän appillä, on joutunut tämän teidän podin vaikutuspiiriin ja alkanut kuunteleen sitä. Eli kyllä mä näen, siinä on kaksisuuntainen niin hyötysuhde. Ja sitten jos siihen lyötte, no onhan vaikka aina T-paidat tai jotain muuta merchia, niin voisahan sinne syntyy lisää, lisää ansaintaakin. Releitä ja renseleitä. Se, oli, se, se, sta, se, se Stani, Kuletsjop kävi täällä, niin mehän saatiin niinku kasa av juttuja niin. tällaista, ja tällaista. Miksi niitä kutsutaan? Niinku. Merchandise. Ei, mutta siis tällaista, niinku, no, mutta joka tapauksessa se olisi sairaan siistiä. Joo. Semmoinen reppu, missä olisi meidän naamataulut vai? No tai rahapodi. Ja se kannattaa kysyä silti yhteisöltä. No. Eli se, että jos te saisitte esimerkiksi sieltä yhteisöstä jonkun innokkaan managerin, Eli sitten sinne sen niin kuin, rekryn. Että et me on mietitty, että me oikeastaan voitaisiin kyllä nyt lähteä tekemään lisää asioita meidän kuuntelijoiden mm -hmm. kanssa. Siihen voisi kuulua vaikka kerran kvartaaliin joku live-juttu, sitten tulee tätä merchia, sitten on jotain niin kuin, muuta. Niin kannattaa nimenomaan hakea sieltä yhteisöstä se, se teidän niin voimaeläin, joka lähtee sitä viemään. Eli meillä olisi kiertuebussi, me kierrättäisiin tanhumarkkinoiden paikkakunnat kesän aikana Suomessa? Totta kai. Sitä mä, sellaista mä, ä, mietin vielä tuossa, että et, tämä yhteisöllisyys, tämä on niinku no-braineri, tuntuu siltä päällimmäisesti, Ö, ja meidän kuulijat on niinku tyyliin 12-14-vuotiaista 68-70-vuotiaiksi, ja se niinku suurin tiheys on siinä 30-35. Mm -hmm. Kaikkihan ei ole sellaisia niin live-show niin mm -hmm. ystäviä välttämättä ja podcastit on vähän tällaiset, että sä oot siellä omissa oloissa ja se on niin kuin ehkä sellainen niin kuin safe place, mm -hmm. niin kuin tyyppi, tyyppisesti. Et mi miten tämä niin istuu tähän taustaan nähdään? No se on niin iso massa, että sieltä löytyy ihan salettiin ne tyypit, jotka haluavat tulla mm -hmm. siihen tilanteeseen toisella tavalla. Ja siinä on nyt tällainen niin kuin ehkä sen, että saattaa olla tämmöistä omaa ajattelun niin kuin blokkia myös, jota mm. voitaisiin lähteä valmentaa. Uskomuksista puhutaan nyt. Minusta tuntuu, että olette aika pelottomia hahmoja. Kaikessa kasvussa meitä rajoittaa vain kaksi asiaa, uskomukset ja pelot. Mm. Uskomukset liittyy menneisyyteen. Ne on aina jotain, mitä on tapahtunut ennen, ja, ja no ei se silloinkaan toiminut, tai se alkaa sieltä. Pelot liittyy tulevaisuuteen, ja, ja tota, niin tulevaisuus saattaa ahdistaa ja näin poispäin. Mm. Sanotaan, että ihminen masentuu menneestä ja ahdistuu tulevaisuudesta. Ja jos tätä aletaan purkaa, niin me voitaisiin tehdä sellainen niin lobotomia, että mit, mitkä menneisyyden uskomukset rajoittaa nyt teitä tässä uuden, uuden nousun mm. ajattelussa. Koska eihän sitä kasvua tehdä näillä nykyisillä työkaluilla tai teolla. Tai tällä niin kuin mm. nykyinen strategia pitää niin kuin, arvioidaan aika kriittisesti ja lähtee kohti tulevaisuutta pelottomasti. Onko se aina, pitäisi tehdä jotain enemmän ja lisää vai luopuu jostain nykyisestä? Tämä on, se, yes. tämä on se juttu. Me kuitenkin osittain Martin kanssa tehdään tätä oman työn ohessa. Kyllä. Ei tämä meidän päätyö, nauhoitella rahapodeja. Yes. Luopuminen lu luo tilaa, joka voi täyttyä jollain. Eli, eli klassinen less is, less is more ja keep it simple, kaikki tämä, liittyy kehittämiseen. Ja mm, se luopuminen on, voisi olla teillekin itse asiassa, niin kuin, se, se, on teema, jota kannattaisi tutkia. Mistä se luopuminen tapahtuu? Pikkutakit mäkeä. <laughs> Ei koutsi, hei me halutaan nyt lista. Mistä me luovutaan? Niin. No teidän pitäisi tehdä itse. Ei koutsi tee teille listoja. Se on tämä koko koutsauksen juttu. Me ei makseta tarpeeksi nyt. Kato, me joudutaan itse funtsimaan nämä jutut. Jos mä, mä sanoin, että jos me mennään nyt sillä full packagella, mutta, mutta sä olit niin nirsoni. Eli me luovutaan nyt jostakin, mitä meidän täytyy vielä päättää. Sitten me, on kiertuen bussi, me lähdetään ympäri Suomea sen jälkeen. Me luovutaan meidän äh, tota noin, niin, affiliaatiosta Nordnetiin ja me lähdetään niin kuin yrittäjänä rahapodi-brändiin. Me varastetaan se ja tota, lähdetään raiteille. Tässä on vain yksi ongelma. Jos, jos me tota noin, niin perustetaan, lähdetään niin Nuunetin särekkehästä, niin näiden suomen takia niin meitä ei löydä enää kukaan, koska kaikki tiet johtavat Nuunetin kanaviin. Ja yes. jos ei sitten meillä ole siellä, niin se on ihan sama, vaikka me olisi rahapodi pystyssä keskellä tota, keskellä tota, toria jossain paikallisesti, koska Kukaan ei löydä meitä. Ja sillä koko juttu juoni. Ja se on ihan hyvä juttu, eikä siitä kannata niin kuin luopua. Mutta mitäs toisinpäin? Jos luopuminen on niin kuin tuo tilaa, niin kyllähän tähän voisi niin kuin vielä hillottaa niin kuin lisää. Miten tämmöinen, jos, te, te, jos tähän löytyisikin tämmöiset niin nuoret hurjat, syntyisi uusi generaatio juontajat, joka alkaisi alkais niin tuottaa sisältöä nimenomaan nuorelle yleisölle. No sehän löytyy heti, kun me sinetöidään tämä studio lähetään Martinin kanssa, niin se on kaksi nanosekuntia, niin siellä... siellä sitten tuota... tämä lähtee kasvuun, mutta nyt ei puhuttu sellaisesta kasvusta, niin. vaan sellaisesta kasvusta, kun siis me saadaan me... aikaiseksi, niin. vaikka me ollaan siinä. Niin, kutsi, siis sä et ollut täällä kutsamassa rahapori vaan meitä enemmänkin. Okay. No pitäisikö sitten lähteä vähän tutkimaan tuota teidän, teidän profiileja? Okei, okay. katsotaan, onko profiileista mitään tiristettävissä tähän rahapodiin vielä, jotta... Meillä on se mahdollisuus päästä tähän kasvuun. Yes. Me ollaan ennakkotehtävänä, me käytiin läpi molemmat tämmöinen iso... 1200 kysymykseen patteristo. Miksi on profiilikartoitus, vai miksi sä kutsut sitä patteristoa, mikä me käytiin läpi? Te teitte arkkityyppitestin. Arkkityyppitesti. Yes. Se ei ja. ole mikään Myers-Briggs personality testi, vaan se on... Joko... Se on vähän sukua sille, mutta, mutta se on niin kuin, se on mun oma... oma oivallus. Okei. Okay. Ja mitä tällä yritetään tällä testillä nyt ennen kuin me tuloksia katsotaan, niin hmm. selvittää? Täällä, tällä testillä selviää sulle luontainen arkkityyppi ja ehkä vielä mielenkiintoisempaa, mistä tullaan nyt puhuun, on se, että mitkä arkkityypit trendaa vähiten, koska siellä on semmoisia kehi-, kehitysalueita. Mm -hmm. No sulla on nyt tulokset vissiin koneella siinä, niin Haluatko lähteä vyöryttää? Että mitä, mitä ihmettä näistä meidän vastauksista sait selville? Uh, Martin. Mm. Te molemmat saitte aktivistin uh, arkkityypin. En ole yhtään yllättynyt siitä. Akti Elke me ollaan ympäristöaktivisteja. Aktivistilla tarkoitetaan yrit ennen kaikkea yrittäjähenkistä uudistajaa. Mm. Okay. Mm. Eli, eli tuota, valitseva tilanne ei kelpaa ja pitää tehdä muutosta. No ja. sen takia sä kootsi oot täällä. No niin. niin. No. Mm. Ja molemmat, te molemmat olette ootte niin vahvasti siinä tota, aktivistin persoonassa. Uh, mutta sitten täällä on tämmöisiä niin pieniä vivahteita, ja nämä on itse asiassa aika hauskoja. Uh, Martin, nyt mennään niin kuin vähän jo niin kuin iho alle. Oletko kokenut burnoutia? Minä. Hmm. burnouttia? Minä. En, burnouttia. En tietoisesti. Tai en tiedä, että olisi, mutta olen mä nyt kokenut, kokenut kaiken näköistä myöskin ikävää. Yes. Että Koska tota... jos täällä trendaa, tää sun, niinku, jos jo toi aktivisti on se niinku, driveri, niin siellä on tämä niinku sun heikoin on healer, eli, eli niinku, huolenpito. Ja se, se on niin se on se suunnan alue, josta päästään sitten niin kuin kestävään kasvuun. Eli, eli sulla on klassinen aktivistin ja tämmöisen niin alfan yhdistelmä, joka on erittäin niin kuin burnout niin riskin pitoinen. Okay. Eli sun, sun niin kuin kaikessa mitä sä teet, sun pitää muistaa pitää huolta itsestäsi, antaa itsellesi laatuaikaa, sportata, katsoa mitä sä syöt hmm. ja, ja, olla, olla niin kuin, tehdä, tehdä asioita kestävästi kuulostaako tämä tutulta? Se, joo, mä, mä, en, mä, en, koe, siis se, on varmasti, voi olla hyvinkin niin, että nytkin on niin hemetisti rautoja tulossa sen takia, että tuntuu, että on vähän niin kuin jämähtänyt eikä pääse niin kuin eteenpäin ja nyt niin kuin, sitten kokeilee niin kuin miljoonaa eri asiaa yhtä aikaa, mutta kyllä mulla on keskiössä että niin kuin tosi vahvasti niin kuin nukkuminen, siis arki, yhdessäolo lasten kanssa yes. ja, ja näin. Että mä, mä niin kuin leikkaan kyllä irti, vaikka vaimo on sitä mieltä, että Twitterissä roiko jonkun verran. Vaimo, vaimo saisi varmaan erilaisen analyysin. Mahdollisesti. Mm. <laughs> okay. Et, etä sä huijannut tässä testissä nyt? Mm. Ei. <laughs> Ei tässä voi huijata eikä tyylipisteitä jaeta. Okei, okay, sitten Miikka. Tota, sulla kanssa aktivisti, mutta mistä mä olin iloisesti yllättynyt, niin sussa on vähän tämmöistä maailmanparantajaa. Aktivisti. Ja, ja, ja sellaisen niin kun, aktivisti. Uh, taiteellisuutta, sun, sun niin kun heikoin trendi on, on niin tämä insinööri, insinööriys, eli järjestelmällisyys tällainen, tällainen niin kuin pragmaattisuus. Sussa on, sussa on, tästä piirtyy sellainen taiteellisempi kuva ver, verrattuna Marttiin, Mitä mieltä? Vähän sellainen taivarana maalari vai? Mm, saattaisi olla. Joo, no insinöörihän mä en ole, että mm. se täytyy tunnustaa. Jos, se, jos insinööri on semmoisen jamptyyden perikuva, niin ehkä mä, ehkä mä tunnustan, tunnistan itsestäni kanssa tämmöisiä piirteitä, mutta en mä nyt itse ei ehkä semmoista taiteilijana on pitänyt. Mm. Mut siinä on sinun on ajattelussaan tietyllä tapaa tilan tunnetta ja sellaista niin kun, ää, ehkä aavistus maailman parantamista enemmän kuin Martinilla. Te olette, ja nyt mä niin puhun teidän dynamiikasta mm. myös. Te täydennätte toisianne. Te, te olette totta kai niin molemmat. Te olette, teissä on paljon alfaa ja tätä yrittäjähenkisyyttä, mutta siellä vähän pinnan alla alkaa näkyä tiettyjä toisiaan täydentäviä asioita. Ja siksi te olette niin dynaaminen duu. Ehkä tässä maailman parantamisesta, niin minulla on ollut pitkä agendalla Suomen parantaminen. No niin. Monelta eri aspektilta, että niitä on käsitelty kymmenissä jaksoissa varmaan tässä, kaiken näköisestä eri uudesta ängestä, että, että siltä kantilta toi kyllä hyvin pitää paikassa. Okei. No pitäisikö siitä sitten vetää viiva sinne, jos te lähtisitte niin kuin radalle niin sanotusti ja niin voisiko, vois, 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 tota, rahapodi häkätä Suomeen jotenkin? Voit, voitaisiko me luoda jotain niin kuin muutosta? Ja nyt me aletaan puhumaan niin kuin itseämme suuremmista asioista. Meillä olla, on olla, aina puhutaan itseämme suuremmista asioista. Meillä on ollut Martinin kanssa toinen jalka oven raossa aika moneen tämmöiseen valtiolliseen nyrkkiin, aina kun on tarvittu yes. jossakin, jossakin joku kulma palaa valtiotalossa, niin siellä tota, siihen nurkkaan me palomiehinä tultu, ja tota, nyt me annetaan tämä homma meidän hoitoon, mutta vielä ei kuulunut vastakaikua. Se on mm -hmm. se, me ei ole päästy siihen yhteisöön mukaan, että me ollaan vaan, kaksista oltu pusamassa siellä ja ratkaisemassa niitä ongelmia. Hmm. Okei. Okay. No, hmm. nyt tässä alkaa niin kuin, erottua tämä, myös tämä teidän niin kuin, täydentävä dynamiikka ja, ja tämä sun, tästähän tässä on kyse, että tehdään asioita, joissa on merkitystä, eikö niin? Juuri niin, että kaikkien elämä on tosi lyhyt, että jos tässä vaan imetään peukkuu sohvalla eikä tehdä mitään, niin eipä se tässä nyt paljon muuks muutu. Kyllä. Ja se oli kiva kuulla, että sulla on tämä tämmöinen niinku huole, huolenpidon järjestelmä. Mm. Mulla on paljon valmennettavia, jotka on, jotka on varakkaita ja jotka on, on toipilaita. Ja, ja se on niinku valitettava trendi. Ää, sitä voi selittää monella tapaa, jokainen keissi on aina omansa, mutta, mutta se – mihin kannustan on juurikin se, että ei se sen niin kuin luvun jahtaamiseen. Mm. Eli sinäkin mainitsit ne teidän kvantti- ja kuuntelijamäärät, ja, ja jollekin se on miljoona tilillä, teillä se on joku X määrä kuuntelijoita. Jos siihen ralliin lähdetään, niin usein se kestävä kasvu unohtuu, se numero palaa verkkokalvoon ja mennään täysillä. Mm. Ja sitten onkin, jos sulla on sitten se miltsi tilillä, niin sitten sit voit alkaa laskea, että paljon se maksaa, että sulla on niinku vuosi sitten sitä niinku palautumisaikaa siitä. Mielenkiintoinen trendi mun asiakkaissa. Ja ehkä siitä siksi sitten istun altaan reunalla tai, tai niinku käyn, käy, käy näitä niinku käsisydämellä keskusteluja, jossa, jossa rotia, mm. ja, kaikki se niinku stressin tuoma, myös fyysinen niin haasteet Käydään, käydään, ja perataan auki ja läpi. Ja kun sieltä löytyy sitten se oivallus, että vau, wow, okei, okay, tämä voi tehdä niin kuin vähän kestävämmin eikä sillä crash and burn tyylillä, niin sitä alkaa tapahtua. Ja se on aina jännä hetki, milloin, milloin se, niin kuin, se, se, oivallus tai tunne ottaa vähän vallan ja, ja sitten sit päästään niin kuin syvemmälle ja sitten alkaa tapahtua. Tässä on aina tämmöinen, saattaa mennä viikkoja, tai kuukausia ennen kuin me mennään sen tietyn niin kuin, rajan toiselle puolelle. Ja se on sitä klassista niin kuin epämukavuusalueella oloa. Mm. Onko tämä silleen, että sun ehdotus on, että me ei jahdata miljoonaa kuuntelijaa tässä. Me ei hirttänytä kiinni yeah. siihen, että me tehdään jotain muuta, joka tuosta kestävää kasvua, mutta tämä yksittäinen lukema, niin se ei saa olla se meidän, se johtoajatus, se dominoiva juttu, mitä me. Voidaanko me siirtyä siihen, että me ei jahdata sitä miljoonaa kuuntelua kuukaudessa, vaan miljoonaa euroa kuukaudessa, niin, niin tota, eikö se niin kuin kuitenkin vähän niin kuin <tosilta> <tosilta> keksittäisi niin kuin toinen luku, eikö se ole ihan ok? <tosilta> Kuulostaa ihan mielenkiintoiselta, <tosilta> miten, miten niin kuin, äh, tämä käännetään, käännetään niin kuin rahavirraksi. Se voi olla itse asiassa aika hyvä mittari, mutta siellä piilee se riski, että jos se jää sen rahajahtaamiseksi, niin, kuin rahajahtamiseksi, niin mm. silloin te hävitätte jotain tästä. Yleisesti kun, kun tehdään niin kuin tavoiteasetantaa, niin se mikä on myös tänne valmennuksellinen lähtökohta, että se, että sä saavutat sen tavoitteen, ei ole tärkeintä. Tärkeintä on miltä susta tuntuu, kun sä oot saavuttanut sen. Eli se matka sinne kohti sitä tavoitetta, että ei pelkästään se yksittäinen tavoitteen saavuttaminen. Yes, matka on itsessään tärkeä, mutta se tunne, että okei, jos käytetään taas. Niin banaliat miljoona tilillä. Oletko burnoutissa ja ro, romuna luhistuneena jossain, niin istut, istut sen rahakasaan päällä ja sulla menee vuosi siihen, että sä niin kuin palaudut. Mm. Vai onko sulla miltsi ja sit sä oot mahdollistanut niin kuin 10 miljoonaa johonkin niin asioihin, joissa on merkityksellisiä tuloksia ja susta on tullut vaikka investori tai, tai jonkinlainen niin kuin, tällainen hyvän, hyvän Maailmaa, maailmaa parempaan suuntaan vievä ihminen. Mutta mitäs Miikka, äh, ollaanko me niin, niin hampaat tervessä sit kuitenkaan niin kuin tavoitteellisia, että tota, äh, eikö tämä meidän tekeminen ole niin ku, kuitenkin aika mukavuusalueen sisällä. On se mun mielestä ja mahan taiteilija, että mä tuun maalaan isolla pensselillä tänne, tänne ja <laughs> niin se <laughs> on hankalaa. Se on. Hankalaa onkin. <laughs> Mutta siin, siinä se piilee se jutu juoni eli, eli sanotaan, että kasvu tapahtuu mukavuusalueen ulkopuolella. Mm. Ja niin se vaan on. Niin, nyt me ollaan liian syvässä tässä mukavuusalueella niin, niin tätä nyt me ei kasvata kuin tosiaan tuplasti vuodessa. Että. Onko tämä mukavuusalue, että meillä on tullut sohva tänne? Me ollaan nyt erittäin mukavasti täällä. On couch Tää. potatoes. Joo, me otetaan kohta liian lungisti täällä. Me ei saada enää mitään tehtyä näissä, näissä studiosessioissa. No se sohva on nyt toissijaista. Tois Mukavuusalueella tarkoitaan sitä, että, että se, jos se olisi tämmöinen sipuli. Siellä ytimessä on se mukavuusalue ja meillä kaikilla on se. Mm. Ja meillä kaikilla se on niin kuin elastinen ja me pystytään venyttämään sitä tietyillä niin kuin teoilla ja tavoilla. Seuraava on se pelkojen ja uskomusten vyöhyke. Eli sen läpi täytyy niin kuin porata ja sitten päästään, päästään niin kuin kasvun alueelle ja siellä alkaa tapahtua ihmeitä ja se, sieltä jostain visiosta pitää lainata se, mikä pitää teidät innoissaan, kun sä heräät sängystä ja saat sä niin kuin aamulla liekissä, tänäänkin pääsen tekemään podcastia. Mm. Jos se ei ole kunnossa, niin se leipintyminen ja eltaantuminen alkaa tapahtua. Mutta mm, niin, että mit, mitkä ne olisi ne pelko ja uskomusten myöhykkeet? Mitä jos tämä käännettäisiin vaikka TV-showksi, jos te oikeasti alkaisitte panostaa? Niin kuin tän niin tämän... Eikö se ole niin old tämä TV? Joo, mutta se saattaisi työntää teidät niin kuin uudelleen just sille uudelle niin kuin mukavuusalueen ulkopuoliselle alueelle, ja sitten sit alkaa syntyä ansaintaa ja näin niin, siis Siinä on se pointti, että, että tota, jos leipintyminen on sitä, että, että tavallaan sä niin kuin ajaudut uomiin ja, ja sä teet toistoja vaan niin kuin koko ajan, etkä haasta itseäsi, niin silloin, silloin se tavallaan se kasva, Totta kai, koska sä et haasta itseäsi, niin sä et kasva. Yes. Sä et kasva niin kuin siinä tekemisessä, etkä ihmisenä eikä kokemusmäärä tekemään mitään, ja sit sen, sen takia niin se on oikeastaan ihan sama, että tehdäänkö me se telkkarissa tai surfilaudalla seistessä tai, tai tota mitä ikinä, mutta kunhan me se tehdään jollain muulla tavalla, niin, niin tavallaan me haastetaan sitä itse. Se, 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 se ei, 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 asetu sinne niin kuin uomiinsa. Hmm. Ja, ja tota, näin mä sen ymmärsin. Ja, ja, ja silloin tavallaan, e, siis mulle tämä kuulostaa niin kuin ihan, ihan okolta, mutta se on vaan niin kuin työlästä. Yes. Ja, ja, tota, ja mä ymmärrän sen itsekin, kun mä sen sanon, että et sehän on just näin, että se tuntuu vähän niin kuin, oh, kun me voitaisiin vaan nyt niin kuin, he, niin niin se kuin drop the boat jaa. tyyppisesti, eh, mutta siis niin kuin aikuisten oikeasti, niin siinä on tavallaan eh, siinä tällä tavallaan niin kuin haastamisessa on aina sitten se pelko, että, että pelko, että et mitä sitten, jos me tavallaan niin kuin hukataan se meidän secret sauce, joka mm. tavallaan on jollain tavalla syntynyt vahingossa meidän tietämättömä tietämättä. Mutta nyt meillä on coachi me ei anneta sen hukata, koska hän tietää, miten tämmöiset kunnon liemet keitetään <laughs> kasaan, koska silloin, kun tota, ne saadaan semmoiseksi. Joo, joo, nyt meillä on coachi Ni se, se on hyvä juttu, mutta siis mä mietin vain sitä, että, mut, että toihan on se huoli. Mutta yes. esimer niin esimerkkinä, että onhan tätä heitetty enemmän tai vähemmän tosissaan joskus Merja Yle Anttilalle Ylelle, että okay. rahapodi, joo. me tullaan B-studioon, mm -hmm. mutta siinä on taas, että Yle pelkää, että ne voi pistää ruksit. A-studion yli, okay. että jos me annetaan ruutuaikaa näille jäbille ja kukaan enää katsoo A-studioa sen jälkeen, mm. että se on, on enemmänkin sitten että he pelkää sitä. Siinä voi olla joku valuvirhe. Sittenhän te voitte kääntää sen kaupalliseksi voitoksi ja myytte, yeah. myytte neloselle ison sponsorin kanssa tämän. He antaa mielellään kanava-aikaa, jos te raahatte niin massit pöytään. Mm. Mutta siis me, mehän halutaan ne massit itse. No mutta se kuuluu siihen. Siellä on kyllä sivu teilläkin luvassa. Ai, Ai niin, jaa. se mennä? Niin. No, sitten on tietty uutena tulokkaana Jallis ja Alfa-TV. Ehkä meidän täytyy sitten. Että siellä on tavallaan, siis hän, hän kilpailee ehkä meidän genressä vähän. Niin hän on, hän on kopioinut kaikki meidän hyvät manöverit. Niin on, joo, kyllä. Se on totta. <laughs> mutta, hän, ja hän on, mutta, huomaat se, hän on perustanut TV-kanavan. Mm. No. Ehkä meidän täytyisi tehdä enemmän yhteistyötä hänen kanssaan sitten. Tai sitten me mennään granittikiveen sisään. Me tota, me saatais, Mulla on itse asiassa, taitaa olla viisi ääntä kasassa, että tuohon tota, eduskuntaan, että pääsisikö. Hmm. Ja voitaisiin sitten raportoida eduskunnan niin kuin, ytimestä. Tällaista täällä, täällä turistaa ja tota, mistään ei ole mitään. Ja päätöksiä nähdään ehkä kymmenen vuoden kuluttaja. Sori hei, me ei voitu tälle mitään. Me ei saatu tätä muuttumaan. Mutta meillä on sellainen fiilis, että meidän kuulijat on enemmänkin, ne ei välttämättä ole enää normaali TV-katsojia tai mm -hmm. kuulijoita, että ne on, liikkuviin. liikkuvia. Ne haluaa tiettynä ajan hetkenä nauttia kun niitä huvittaa. siitä kontentista, Tees. mitä on. Silloin, kun heille se sopii kaikkein parhaiten, niin siihen nähden tai vähän sellainen vähän old school vaihtoehto. Uskotko, mm -hmm. että se voisi oikeasti toimia meille? Se voisi olla brändin perheen yksi osa, jo, jossa on myös sitä Mutta voihan sitä ajatella, että miten vaikeaa olisi vaihtaa englanniksi? No, Ralli englanniksi, niissä, joo. <laughs> nyt, joo. <laughs> nyt, nyt, me aletaan olemaan oikeasti ytimessä. Tota on tsiikannut, että, että tavallaan, että jos me oltais oltaisiin synnytty esimerkiksi Jenkkilään ja jos me oltaisiin tehtäisiin tätä Jenkkilässä, niin, niin tota, kyllähän meillä olisi niinku, pinta ihan eri tavalla se on todennäköisesti että Joe Rogan olisi meidän joku juoksupoika siellä, joka meille niitä vieraita. Niin. Mutta siinäpä ollaan sitten jo tämmöisen perisuomalaisen äh, niin ongelman tai haasteen ytimessä. Et meidän tulee katto vastaan, niinkö? Juuri näin. Te olette tavallaan jo na kolkuttelette kattoa aika, aika lailla. Ja mulla on ollut ilo tehdä <coughs> sitten taas vihteen puolella, esimerkiksi Dudsonien kanssa pitkään, pitkä polku, jossa osana sitä syntyi tämä maailmanvallotuksen ajattelu. Ja herrat, herrat lähti aika niin kuin pelkäämättömänä liikkeelle ja, ja sitten jossain vaiheessa oltiin Hollywoodissa. Ja Englanti oli se jutu juoni tietenkin, että aukesi, aukes uusi markkina ja, ja, siellä, siellä kyllä sitten piisaa resursseja. Et jos me lähdetään sekoilemaan Hollywoodiin, niin siinä voisi olla semmoinen seuraavan kasvun siemenä. Se on vahvasti ja varmasti siellä epämukavuusalueella. <laughs> niin, mutta siis tota, kieli pitäisi vaihtaa. Niin. Siis... Se on varmaan vähän näin, että tota, kukaan siellä Bollywoodissa niin ei, ei hirveästi suomenkielisten matkua tuota. Ehkä mennään Bollywoodiin, se kuulostaa <laughs> enemmän siltä. <että. laughs> Mä en usko, että se itse asiassa muuttaa yhtään mitään. Tän, mä annan, tältä osin. Mä annan esimerkin. Mä, mä oon käynnistänyt oman podcast juuri. Hyvin puskista tuli lähestyminen. Tota Edita Prima, tekkiyhtiö, otti yhteyttä ja, ja oli jotenkin luki gamejä, että tee meille englanninkielinen podi. mä nyt, mä tulin just losista itse asiassa toissapäivänä ja, ja mä elän sitä nyt. Okei, okay, meillä on kotikieli englanti, se ehkä auttaa. Mutta mä oon Sille aika kunnianhimoisesti sen, että, että ne vieraat, jotka tähän ohjelmaan sit tulee, niin ne, ne edustaa kyllä niin kuin maailmanluokkaa. Ja se on ollut itselle mielenkiintoinen ää, epämukavuusalueelle meno jollain tapaa, että et mikit kassissa ja, ja painetaan niin kuin San Josehen ja Miamiin ja Losin keskustelemaan ihmisten kanssa, jotka on niin kuin sata kertaa fiksumpia ja, ja mm. näin, mutta se onkin sen koko jutun juoni. Ja, ja tota, mm, voin sanoa, että, että, että tota, itse ainakin olen tyytyväinen aina ratkaisu. No mites hei, jos sä veit ne Dootsonit sinne Hollywoodiin? Kyllä, he ihan itse itsensä. Olitko mukana siinä, että pitäisi varmaan olla sellainen brändi, mikä rokkaisi siellä, että, että hashtag Krahapodi. Mä en tiedä, <laughs> siellä Hollywoodissa, että miten tästä, kun Dootsones tuli Dootsons. Niin. niin. miten tästä nyt tehdään no. semmonen, mikä toimii siellä, siellä tota, Rahapodsons. <laughs> no ei siis nimihan osa, osa sitten sitä transformaatiota. Raha Podsons. Huh. No niin. Man, Manipod, varmaan sellainen on jo olemassa. Pitäisi hmm. vähän alkaa tonkin, mitä, sieltä, mitä löytyy jo ja mi millä tapaa te erotutte siinä varsin kilpailussa ja, ja tota, äh, niin vilkkaassa kentässä. No mikä, no nyt, mi nyt, nyt, nyt sitten kysymys on tällainen, että, että, tota, että pitääkö yrittää niin kuin, ja mulla on siis oma mielipide tähän, mutta siis niin kuin kuitenkin, että pidät, pitääkö yrittää niin kuin pärjätä siinä kovimmassa kilpailussa ja olla pikkukaala siinä niin kuin, niin kuin kovimmassa kilpailussa vai olla se iso kaala siinä pikkulammessa? Hmm. Et kumpi, mikä Angle on niin kuin paras? Ähm, jos mietitään vaikka Hollywoodia yleisesti, niin, niin mitä niishimpi, sen parempi. Ja se, mikä siellä on mielenkiintoista, on niin jos katsotaan vaikka TV-maailmaa, niin, niin se nolla tulee siihen budjetin perään huolimatta, mitä ikinä sä teet. Eli se on niin defaultti, mm. että se niin yltäkylläisyys ja, ja se niin resurssointi on täysin eri, eri niin puolella. Eli jos ajatellaan nyt, taas val, palataan valmennukselliseen nä näkökulmaan, niin teidän kannattaa myös miettiä, että minkä kokoinen ongelma teillä on, eli – panostaa se ongelma. Että okei, te haluatte muutosta. jos me lähdettäisiin jenkkeihin, niin, niin tota, meillä, meillä, tulisi niin kuin, ä, satojen tuhansien talojen budjetti tälle. Tai puhutaan jo miljoonista, mm. jolloin teillä saattaisi olla niin kuin miljoonan taalan niin kuin ongelma, jota te alatte ratkaisemaan. Ja sitten yhtäkkiä se teidät tuntien siihen alkaakin syntyä tietynlainen niin uusi motivaatio. Mm. Et, okei, tässä on tällainen upside. Jos me ei tehdä tätä, meillä on, meillä on niin kuin, me on hävitty miltsi tässä. Mm. Eli se on klassinen, Joka viikko. Joka hemmeti viikko menee rahan hukkaan mm. teille. Ja se on, tämmö, se on klassinen tällainen negatiivinen. Negati niin vaihtoehtoiskustannus. Juuri näin ja negatiivinen freimaus. Eli, eli se on tällainen niin yleisvalmennus yleis, niin keissiin usein liittyvää, että laske, minkä kokoinen se sun ongelma on, koska kaiken pystyy lopulta jotenkin kääntämään myös, myös taaloiksi ja, ja sitä kautta on se sitten ä, sun, sun, sun niinku, uraan liittyvä asia, kuinka paljon niinku, lisä, lisää sä voisit ansaita hyppäämällä vaikka sun niinku, oravan pyörästä pois tai, tai minkä hintainen sun terveys on, esimerkiksi avioerollakin on hinta, mm. sä voit niinku, panostaa Ää, jos on, tuntuu, että on niin asioita, joita on vaikea mitata, niin kun ne niin kuin, niille antaa jotkut lukemat, niin, niin siihen tulee erilainen tatsi. Tässä, tässä, tavallaan niin kosketat just sitä niin pointtia, että, että tota, jos niin vedetään niinku mutkat tosi suoraksi, niin onko se mulle, ää, jos, jos mä, niin revin kaik jos me revitään tästä niinku raaporista kaikki irti, mitä me saadaan Suomessa, ja meillä on niinku molemmilla hyvät niinku, oltavat. Me tykätään tästä hommasta ja, ja näin. Ja me nukutaan kotona niinku yöt. Siis niinku karkeasti näin. Ää, siellä on lapset ja vaimot ja, ja muut. Ja, ja se touch niinku, säilyy. Niin kysymys kuuluu, että tuuko mä sit niinku niin paljon onnellisemmaksi siitä, että mm. siihen tulee se yksi nolla lisää. Yes. Tämä on et, se koko juttu juoni. Joo. Et, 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 siis, niin kun, et silloin kun mä nuorehkona, <laughs> sinkkona tota, tein ikään kuin uraa, niin, niin sit, si, mulla oli niin ihan puhtaasti, että niin ei, hey, take no prisoners, et mä menen niin ihan minne vaan, mitä tarvitaan, taistelen koko ajan kaikkea vastaan, jos on tarve, ei ollut, mutta siis kuitenkin, et, et, niin kun, ei, ei niin kuin sekuntiakaan, että lähdet sä Jenkkelä, lähetsä etelän avalle ja ottaa selfien. Niin okei, okay, fine. Mä mietin, mä olin niin näin lähellä, että mä olisin lähtenyt lentää sukoilla niin tuonne tota Moskovan liepeillä olevaan, tota, mikä se nyt on se juttu, juttu ja, ja sieltä tuonne tota, avaruuden reunalle. Silloin oli just tämä, mutta sitten kun sulla on niin kuin tavallaan just tämä niin itsestään, itse, itsestään huolta pitävä niin kuin moodi kuitenkin aika vahvasti läsnä, mm. niin silloin se hyötyfunktio näyttää ehkä siltä, että mm, et, et, jos, jos jollain kotimaisella tekemisellä pääsee siihen, että sulla on ihan ok, mm. niin onko siinä sitä porkkana sitten lähteä niin sutimaan? Tai voidaanko me esimerkiksi vallottaa se jenkkilä tästä studiosta käsin? Tuohon taustalle noin nykin... Skyscraperit Losi, ja. Losi, ja no, no, ihan mikä tahansa. Mikä losika. Ei, mutta siis jos me puhutaan nyt rahasta, niin <laughs> yeah. siellähän se raha pyörii. Ja, ja, mm -hmm. niin, niin, et, totta. Et me lisätään Pol vaan budjettiin se nolla perään mm -hmm. ja ehkä vaihdetaan se taaloiksi. Mm -hmm. Mutta lähdetään täältä sitten liikkeelle. Suuri osa meidän jaksostahan se, että me ollaan kahdestaan täällä. Mm -hmm. Ei meillä ole vieraita. Me voidaan puhua kahdesta englantia. No niin. Rallienglantia. Tähän alkaa löytyä jo ratkaisuja. Mm -hmm. yes. Yes, yes. Mutta sä, sä, kovasti sä painostat tämmöiseen isoon loikkaan, että se on niinku iso loikka, joka tai iso loikka tähän ulkomaille. Mä tutkin tätä teidän valmiutta. Kuinka, mm. paljon tää niin kun, kuinka paljon teillä on todellista motivaatioa mahdollisen niin kasvun taustalla? Koska kyllähän tästä huokuu, että te olette niin kuin tyytyväisiä ja hommat niin kun rullaa ja tämä niin teidän long taili alkaa toimia ja te niin kun, kasvatatte kuuntelijamäärää lopulta niin kuin kaikilla lämmöllä aika siellä niin kuin mukavuusalueella. Kyllä. Ja kysymys on, että onko se, sehän voi olla ihan fine. Se voi olla se jutu juoni, että teillä on niin muu työ niin vaativaa, että tänne tullaan vähän niin rentoutu ja se on tämän koko niin kuin, homman pihvi. pihvi. Mm. Ja jos se hyväksytään, niin why, why not? Mutta sitten se on tietoinen päätös. Mm -hmm. Ja tietoinen päätös aina on parempi kuin reaktiivinen tai, tai tiedostamaton, tiedostamaton päätös. päätös. Niin kuin, niin, valuminen ja, ja mun kunnianhimo on taas sitten, niin kuin, jos me nyt lähdet, sovitaan, lyön kättä päälle, että tämä on hyvä näin, mm. niin, niin mä oon vähän pettynyt. Mm. Siis eihän se ole, nyt, nyt tota, saat olla pettynyt. <laughs> <laughs> nythän se ei ole niin, että tämä on niin kuin hyvä näin. Voidaan siis nimenomaan, meidän pitääkin mennä niin kuin jollekin epämukavuusalueelle tästä. Se on ihan ok, mutta sitten niin kuin tavallaan niin kuin se, että, että miten tappiin sen haluaa vetää, yes. niin se, se on, niin kuin, se on niin kuin matter of shades of grey enemmänkin. Huomaat sä? Englannin, mä osaan puhua oh, englannin. On, käytössä? Onno, onno, Alkaa niin kuin tulee läpi jo sieltä. <laughs> joo, mä oon, joka toinen sana, alkaa mutsu to English. So, että tota noin. Niin. Mutta se on kanssa, voiko olla tyytyväinen ja kunnianhimoinen? Se on, voiko? On, voiko? Siis voiko onko olla? se mielessä kysymys? Joo. Ei, Eihän ei, me olla sen? Joo. joo, mun mielestä, koska jos sä oot... Siinä sä voit olla tyytyväinen siihen prosessiin, joka vie sua eteenpäin. Niin, se, se kulmakerro menee oikeaan suuntaan. Yes. No sehän on tässä jo havaittu. Eli, eli teillä on se kasvun käyrä jo. Kyse on vain just siitä, että mi, millaista kulmaa siihen niin kuin mahdollisesti halutaan jyrk, jyrkentää. Tai sitten ei. Ollaan, ollaan tyytyväisiä. Mm. Mä uskon kyllä, että jos ihan rehellisiä ollaan, niin, ää, niin kuin vaikka meillä on, on todella hyvät kasvuluvut ja, ja vaikka meillä on niin kuin aivan loistavaa niin kuin kuulijakuntaa, niin mä luulen, että meidän on ikään kuin pakko uusiutua jollain tavalla, yes. koska, koska tota, kukaan ei oikeasti jaksa sitä enää jossain vaiheessa kuunnella meitä. Ja tämä on itse asiassa myös sellainen klassinen coachille tulijan profiili ihminen, joka ei osaa sanottaa, jotain on nyt niin pielessä ja on, on sille aika niin rönsyilevä se, että no mik, miksi tulit valmennukseen. Hmm. Ja se ei niin löydy, mutta, mutta joku intuitio sanoo, että, että, että niin jotain nyt puuttuu hmm. tai on, on niin epätyytyväisyyttä. Ja usein tällaisissa tapauksissa tämä, tämä on niin kyse siitä, että on ollut äärimmäisen kunnianhimoinen ihminen, joka on esimerkiksi niin kasvanut ja mennyt urapolkua läpi ja pä päätynyt niin sinne. Niin kuin johtajapositioon. Ja huomaamattaan niin kuin, ää, päätynyt tällaiseen, niin, että sen kasvukäyrä on alkanut niin kuin hiipuun, ja huomaamattaan päätynyt tällaiseen niin kuin, niin kuin plateau osastolle ja, Kyllä. Ja ne on jänniä havaintoja myös usein, kun saa sit se ihminen niin kuin herää siihen, että ei hitto, että munhan elämä on niin kuin, yltäkylläisempää ja parempaa ja mielenkiintoisempaa, jos mä löydän taas jonkun asian, jossa mä voin niin kuin kasvaa ja kehittyä. Niin tarvitaan mäkistartti. Se voi olla mäkistartti tai raketti-startti Tai kipinä. Pää, Pääasiassa jotain... Ää, haast- sua haastetaan taas lisää. Ja jos mä katson hmm. teidän profiileja, niin te olette niin kuin klassisia suori niin uh, achiever-osastolla. Eikö me aktivisteja? Joo, mutta se kuuluu niin kuin lajiluonteeseen. Ja, ja se, että sitten tullaan just siihen, mikä se voisi olla se niin kuin seuraava leveli. Ja, ja, sen, sit, okei, ja justhan, justhan meidät me, me valittiin tuonne Suomen ekonomeihin tässä. Niinku. <laughs> no, no niin, onko se, onko se mitä lähdettiin hakemaan vai se, tämän No, no sehän ei liity oikeastaan tähän rahaporiin mitenkään. Ei liity. Mutta jos me puhutaan niin kuin rahapodista et, mm. ja si, sille sitä next leveliä, Sä nyt pari semmoista vaihtoehtoista reittiä meille ja. antanut, mutta onko ne nyt se sun lopullinen ehdotus vai onko sulla vielä no, joku, joku semmoinen suunta, mihin tätä voisi jollain tavalla mm. tunkea enemmän? Siis, siis, oikeasti mun mielestä niin me voitaisiin ihan hyvin niinku sitä, että millä me saataisiin tästä formaatista niin kun, toimiva niin KV-tasolla. Tämä on asia, jonka mä, mä, mä olen miettinyt paljon, että tota, et, et, meillähän ei ole mitään käsityksestä, miksi meitä kuunnellaan, me ei tajuta sitä, mutta hei, so what, että niin et, et millä tavalla voitaisiin kokeilla sitä, että me saataisiin että toimiks tämä muualla vai onko tämä joku suomessesifiikki? Yes. juttu? No ihan voin sanoa, että ei tietenkään ole. Te, te ootte niin koskettelette globaaleja asioita aiheita. Siinä kannattaa muuten miettiä myös se, että tarvitsisiko teidän olla se hosti. Tehän voitte ottaa tuottajaposition myös. Ottaa jonkun natiivi Lontoon, murteen siihen niin kuin taitajan ja otattekin niin kuin vähän hands off ja lähdette rakentamaan brändiä kansainvälisesti, jossa onkin sitten muut, muut tekijät. Laittaisit sä taiteilijan tähän tuottajapositioon. Siitä tarvittaisi enemmänkin insinööriä. Ei, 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 eihän että sä lähtisit yksin. Niin oh. <haha>. <hah> <hah> Mutta tämmöinenkin mahdollisuus on, että ei, ei, ei niin kuin, jos kokee epävarmuutta siinä niin englanninkielisessä ilmaisussa tai kokee, että se on jotenkin liikaa, niin aina voi ottaa myös niin kuin, Uuden positioinnin. Mm. Tai ehkä se, että englanninkielinen ilmaisu, niin nyt kun me puhutaan suomeksi, me puhutaan usein vähän slangilla, me puhutaan vähän eri tavalla kuin muut puhuu tällä alalla, mm. niin se on ehkä osa sitä suolaa, mutta saattaa sen suolaa vietyä siihen englanninkieliseen jutusteluun yes. samalla tavalla, että se voi olla niin tönkkö, että se itse saa jo niin kuin, se on sen kasvun estä. Se on joko se este tai sitten se suola, kun sitä ei tiedä. Mm. Niin täytyy ehkä kokemalla. Mm. No se voi olla se koko jutun taas juoni, että se on se teidän brändi ja se formaatin ydin. Eli sittenhän päästään tällaisen niin formaatti. Maailmaan. Niin, et mieti, että niin kuin sä, että have you listened to the two ur urpos that are talking around <laughs> Finland? I mean, they're totally nuts, but I mean, good stuff. Niin. <laughs> yeah. Se ai, jotain attribuutteja teidän pitäisi sitten niin kuin, uh, asettaa sille uudelle uudelle tekemiselle. Ja jos se urpous, joka toimii, niin sitten haetaan Teksasista teille juontaja Joo. Joo, ei, mutta siis toikin, oli mun mielestä todella mielenkiintoinen, että mehän ei tarvitse olla itse ne, jotka hölisee. voi olla, me voidaan vähän niin mikä tämä nyt Idols Finland, niin sitä voi niinku ja survoa survoon vähän joka kanavaan maailmalle yhtä hyvin. Ja sehän ei Miikka ole niin, että, että, meillä on joku ennennäkemätön secret Source, meillä sulla ja mulla, vaan, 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 kyllähän tämän asian voi myös sanottaa formaatti. Niin formaatti, skriptataan ekat sata jaksoa, että niissä käsitellä näitä aiheita, mm -hmm. tämmöisellä vivahteella homma toimii, yes. tossa myydään, myydään, joka naurat. Naurat. Niin. <laughs> niin. myydään joka maahan ja tämän tyyppisiä vierailijaprofiileja sinne tarvitaan suurin piirtein. Ja tota, niin ei pop muuta gear. Sekin, sekin, saatiin myytyä Australiaan ja Jenkkilään, kunnes sitten joku meni ryssimään sen homman. Nyt, mutta... nyt tämä on niinku hetki, jolloin mä otan niinku takanoja, niin sitten alkaa vaan syntyä hmm. tässä. No Jumma, tsuffe, tässä on kyllä sellaisia out of box, nyt ei ollut pikkutuunauksesta siis se, kyse, että ei. tässä oli monta semmoista vähän niinku repäsevämpää ideaa, että, että niin se on niinku enemmän... Kiertue, mm. niinku paikallinen kiertue, maailman kiertoe tai siis niinku sellainen, että vie, mennään tuonne päätyyn asti sinne Wollihoodiin, tai sitten tämä tota, tää, tää, tää formaatti, kylki. Ja no se, no se, sekin on KV-juttu, koska hän sitä formaattia tänne Suomeen kai, voi myydä. Totta, että, totta, totta kai no. se on KV-juttu, mutta se on niinku helpompi sillä tavalla, että, että tota, meidän ei tarvitse opiskella Saksaa, vaan sä voit niinku, jos tämä formaatin ytimessä on tämä, että me puhutaan vähän urposti Suomeen, sitten me kerrotaan niille sakemanneille, että hei, puhukaa urposti Saksaa. Totta kai. Ja ja, tota, ja, ja, sanokaa oikeasti, mitä mieltä te olette. Ja sitten jos te olette tosi urpoja, niin se ei haittaa. Tämä on tämä formaatti. Ja sitten jos ette ole urpoja, niin saatte kenkään. Mm. Ja sitten se pitkäjänteinen sijoittaminen ETF-rahastoihin, senkin saa käännetty siinä kielelle. No sekin on totta kuulemma. Mm. Että tota, ja, ja näin ollen me, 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 tota, me jossain vaiheessa joku, joku tällainen sikakallis maailman äh, tota noin, niin, äh, rahastoyhtiö ostaa meidät hiljaiseksi. Siinä voisi olla se exit plani. Totta. Et, et, nyt loppuu tuo, että alatte, alatte tota, haittaa meidän bisneksiä niin pahasti, että tässä miljardia turvatukkoa. turvat Uskot sä, että tämmöiselle formaatille olisi KV-kysyntää? Että... No, se on niinku, hauskaa, että se nyt tulee näin esiin. Ähm. Audiolandiin tulee, tulee Monk Studios. Jälleen ruotsalaiset ovat luoneet podcast-tuotantoyhtiön liikevaihto on lähempänä 10 miljoonaa. Ja he tekevät jo tätä. Eli kun Tanskassa on tehty hyvä podcast, he lokalisoivat sen Berliin Officeella Saksan yeah. markkinalla. Eli podcasteissa on itse asiassa tapahtumassa juuri se, mitä tapahtuu niin kuin aikoinaan televisiolle, eli, eli nämä niin kuin, ää, formaatit. Niitä aletaan niin kuin distribuoimaan ja niitä aletaan lokalisoimaan. Tämä on jo hauskaa, että nyt löydätte tämän, koska tämä on juuri Nupullaan. Ja myös tämmöinen transatlanttinen silta on käynnistymässä, että Jenkeistä tulee formatteja Sinne Eurooppaan meinamme. ja toisinpäin. Tämä me tehdään. Ilmasilta Jenkkeihin. Kyllä. Ja vaikka minne. Osa se makeeta, että Rahapodi, siellä olisi jossain kaukaisessa maassa, Mongoliassa hmm. olisi kaksi kaveria. <laughs> puhumaan siitä, jurtassa. että... Jurtassa. <laughs> jurtassa, kyllä. Joo, kyllä. Sitten olisi vetämässä hmm. jääkimaitoa tai mitä ne nyt hmm. mit siellä, siellä on. se paikallinen pystytukkanen kaveri ja paikallinen klanipää sitten hmm. keskustelisi tässä siellä jurtassa. Ja. Ja nyt mä tuon tähän tämmöisen nopean valmennus taas kuvion. Jos niin kun lähdetään nyt miettimään sitä, tunnetaan se tunne. Teillä hmm. on viidessä maassa Manipod pyörii. Miltä teistä tuntuisi? No Itse asiassa se tuntuisi aika hyvältä. No aivan saa Tämä on siistiltä. Mm. Okay. Nyt, n, nyt, ollaan siellä ykkösessä. Nyt, nyt ollaan, kun on, se on asteeko ykkösessä. Koska, no, koska kyllähän me ollaan niin kuin aina joskus, kun ollaan käyty, eksytty lounaalle samaan aikaan, niin ollaan mietitty, mitä, niin kuin, että, että, mitä, että vähän niin kuin tää tämä niin kuin, mitä seuraavaksi. Mm. Et, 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 500 jakso, 1000 jakso, <laughs> niin, <laughs> et, et, 100 000 et, et, jakso. Voisiko, voisiko miettiä jossain muissa määreissä kuin jaksoissa? Ja tämä, on, tää on nyt se, yksi avain onneen, koska teistä jo huoku se tunne, että mm. te vähän niin kuin aloitte pääsee siihen maailmaan. Ja tämähän on klassinen niin kuin urheilumaailman niin kuin valmennuksen yksi, yksi niin itse Eli, eli tota, urheilija elää sitä voittoa. Se, mm. se, menee siihen hetkeen, kun se on podiumilla ja se kultane niin helahtaa he kaulaan. Tai se, se elää niitä tunteita, ja, ja, ja se on se, että jos lähdetään sitten tämmöisen manifestoinnin polulle, mm. niin mm, siellä osastolla ajatellaan niin, että, että tota, niin kuin keho, on, keho on ikään kuin tämmöinen turta ja tämä aivo eli niin kuin lennonjohto aiheuttaa kaiken maailman niin kuin tunnereaktioita. Ja se mitä niin sukestiossa ja manifestoinnissa tehdään, eletään sitä voittoa jo, mm. jolloin solutasolla ikään kuin häkätään ja ohjelmoidaan sun kehoa mm. myös tunteen tuntemaan se, koska keho ei tunnista aikaa. pää Aivo, aivo niin pelaa lineaarisella ja mm. vähän, vähän edistyneimmillä jo niin muillakin osastoilla, mutta keho ei tunnista aikaa. Mutta keha voi huijata positiivisella tavalla elämää sitä voittoa. Tämä on mun tämmöinen niin harjoitusehdotus teille. Mutta Minkä... siis mehän oltiin siinä jo. Niin, te olitte siinä. Mehän oltiin siinä just, että et yes. niin et viidessä maassa. Viidessä maassa niin kuin... royaltit pyörii, format fit tulee tilille. Ja, ja, ja ei pelkästään se, vaan oikeasti, niin kuin, ö, nyt tämä kuulostaa sellaiselta niin paasaamiselta, mutta oikeasti se, mä en ole sanomassa sitä, että me kerrotaan kaikille jumalauta, kustannustehokkaisiin osakeindeksirahastoihin, bla bla, bla vaan, vaan, se, että me ollaan synnytetty joku sellainen asia, joka, jossa on liikevaihtoa. Siis tämä on niin mulle siis sellainen asia. Mulle niinku oikeasti sellaiset tyypit, jotka on pystyttänyt jonkun bisneksen, joka pyörii, joka siis ne niin maksetaan ihmiselle elantoa siitä, se on, ne on niin kuin my yes. heroes, mä vielä... et et itse siihen, yes. nyt se olisi kova juttu. Ja nyt sä oot vähän takamatkalla ja, ja se niinku ehdotus on, että sä oot jo siellä, mm. nyt tässä. Mm. Tun, ja kun sä tunnet sen, niin sä alat siihen fiilikseen ja sit sä oot jossain pokkaamassa jotain palkintoja, että sulla on oma tiimi, teillä on alkanut tulemaan tuottajia tähän teidän niin kuin kansainvälinen brändi kasvaa. Joku keksii Hollannissa, että hei, mutta tähän voisi tuoda nämä tapahtumat ja sitten yhtäkkiä teillä onkin festarit. Mieti, siellä. että tämä jakso on Me voidaan palata tähän sitten kolmen vuoden kuluttua, kun me, meillä on niin kuin 500 maassa tämä konsepti. Mieti. No vähintään, mutta mä olin sitä, että tähän sopisi hyvin tähän mun maailmanparannusteemaan, mikä tuli tuolta. Että, että mä saisin kiksit siitä, että oikeasti ne Maailmassa nyt taitaa olla joku 220 maata, mutta lähes jokaisessa pyörisi jonkunnäköinen rahapodin variantti. Niin, ja, ja kyllähän te, te niin kuin yleissivistätte ja luotte menestymisen mahdollisuuksia. Se on itsessään jo aika makea niin kuin koos. Ja se, että miksi sitä panttaisi täällä Suomessa, miksi sen antaisi niin kuin soljua maailmaan, sehän, sehän on niin kuin taas... Kuutsi, hei. Niin. Mulla on seitsemän vuotta nyt pantattu sitä täällä, niin miksi sä vasta nyt ilmestyit niin, siihen jakkaralle? <laughs> siis joo, ei kun oikeasti mulle siis tulee väl, niin palautetta, niin kuin sullekin. Meille tulee palautetta. Ja, ja, tota, ja kyllähän se niin on, että niin se paras palaute, mitä on saanut, on ollut jolta, jolla, jolla niin pariskunta, jolla ei välttämättä ole helveti isoja tuloja, ja niillä on ollut tavoitteena joku tietty summa johonkin tietty aikaan mennessä. Ja nyt sattumoisin, kun on ollut tällainen hurlum hei 12 vuotta putkeen, niin ne on palannut ja saa, että me ollaan jo tuplassa. Et, et voi, see, miten hieno homma. Että et niin ei otaisi ikinä tultu ajatelleeksi jotain tällaista eh, eh, rahapodi ja, rahapodista kuulti, kuulti ja näin. Hmm. Siis se oikeasti vetää sillä roskaa silmään aina välillä, että et niin et sä oot positiivisella tavalla pystynyt jeesaa jotakuta ä, oikeita eläviä ihmisiä, joilla on oikea ä, arki ja oikeat niin kuin, haasteet arjessa tavalla, jossa sä oot itse vetänyt niin pään seinään niin koko ikäsi. Ja sä oot niin kuin, omista virheistä pystynyt tarjoamaan jollekin sen niin eksitin siitä paskasta routista, että niin kuin älä tee noin, vaan tee näin. Ja mitä nyt tapahtui, juuri kirkastit koko tämän rahapodin ja mahdollisen kansainvälistymisen vain. Jos sä tota ilosanomaa lähdet levittämään skaalaa eri maihin, niin eikö se ole aika merkityksellinen ja hieno polku? No joo, siis kyllä mä sitten ainakin omalta osaltani Jordan Petersonin niin kuin tässä skeneessä, niin se olisi aika kova juttu kyllä. Mitä maailman parantaja? Mitä jos, jos alkaa tulee Dineropodista tai jostain Espanjasta palautetta, että pelastit meidän hmm. talouden? Se on jännä juttu, että meidän nimi assosioidaan usein siihen, että okei, nämä, nämä pukutakkimiehet puhuvat vaan nyt rahasta täällä, sliipatut tukat ja kaikki muu. Mutta oikeasti meillä on alusta asti ollut enemmän se, että me kansan tajustetaan tätä juttua. Ja silloin oikeasti me ollaan tavoitettu niitä massoja, mistä Martti tässä puhuu. Eli semmoiset, jotka ei oikeasti aikaisemmin, vaikka ollut rahaa ihan hurrum hei, ei ole tehnyt, miettinyt niitä yhtään, tehnyt väärin valintoja, kun taas ehkä normisti, tähän pikkutakki lisätään vielä se kravatti ja oikeasti puhutaan vaan niitä finanssimaailmatermineja, finanssimaailmatyypeille, tavoitetaan se pieni osa sitä porukkaa, kun meillä on oikeasti ollut se, että me lähdetään nyt vähän niin kuin laskemaan sitä, sitä ehkä vaatimustasoa, tuodaan siihen pikkusen huumoriin mukaan. Me ollaan niin löydetty se sweet spotti, missä me operoidaan. Siis tämähän on formaatti. Mm. Koska siis kun sä puhuit siitä formaatista, mä ajattelin, no joo, okei, okay. että et, niin missä on se pihvi, että et mikä ei formaatti mukaan meillä on. Että kaikilla, kaikillahan on rahaa, kaikillahan on podcasti, että näitähän on niin sieniä sateella. Että et mi, mikä se meidän formaatti on, mutta siis meillähän on, itse asiassa hyvinkin vissi -formaatti. ja Se on just toi, että tota, ei puhuta niin akronyymejä niin äh, viidelle muulle ihmiselle maailmassa, vaan me puhutaan niin kuin sopivasti totuudessa pysyen oikeita asioita ka niin kuin mahdollisimman monelle. Yes. Ja mä toisin vielä formaatin ytimeen sen miksi, sen vain, jonka se jo sanonti tupeasti mm. juuri. Mm. Koska silloin se alkaa leviää kun sitä ohjaa tällainen niin kuin merkityksellisyys. Se, että nyt vaan pamautetaan niin kuin ansainnan takia tämä monelle markkinaalle, niin se, se polku ei usein niin kuin riitä, se tyssää. Mutta kun te löydätte ne teidän, te niin kuin sanotatte ne tämän, tämän formaatin peruspilarit ja sitten sen, se niin sitä ohjaa, se North Star on se, että miksi tätä tehdään, niin teillä on niinku keissi. Tämä on helppo lähteä Saksaan niinku esittelemään. mulla on siellä hyvä kontakti, voidaan, voidaan laittaa saman tien käyntiin. No niin, ilmasilta sinne Berliiniin saman tien. Hei, Joo. Tästä tapahtuu edistymistä ainakin. Aina. ehdottomasti, se, se ei mitään hajuakaan. Siis, tota, Tämä on ollut <laughs> siis tällainen hytinen ja kutina koko ajan niin kuin, ja yrittänyt kaiken näköisillä rasvoilla saada sen poistumaan, mutta tota, Finni pysyy ja, Finni ja kutia edelleen. Ja, ja, tota, ja, siitäkin, ja nyt niinku tavallaan niinku se pato niinku, rau, niinku, rau, siis mitä sen sanoo? Pato aukes. Auke, niin, et, et, tota, puh, ajatus pääsi jonnekin. Ja, ja, tota, ja omalla kohdalla se oli itse asiassa se, mä en tiedä miten kiinnostavaa tämä nyt meidän kuulijoille, mutta se omalla kohdalla tässä oli ehkä just tämä tajuta, että tässä hän on itse asiassa formaatti. Ja myöskin toi yksi sellainen avainasia, mikä, mitä sä sanoit, että niin podcast kenessä on just nyt tapahtuma, tapahtumassa samaa, mitä telkkarin tapahtui. Eli tota, niin ei ollut enää pelkästään euroviisut, vaan oli niin Idols Finland, Idols UK, Idols sitä, tätä ja tota. Ja, ja, tota, ja että täl, tällainen niin kuin, sattumoisin se kolahti mulle, koska mä mietin, että vitsi, joku funtsi, että hei, että, että e, voisi itse asiassa, jossa otetaan niin kuin kaikki kadulta, kaikki saa tulla niin kuin laulamaan ja, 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 näin. Niin mun mielestä se on ollut niin kuin, siis mieletön formaatti niin monella tapaa, että niin kuin, joukkoistetaan niin, kuin resort, niin kuin tällaisten taitavien ihmisten löytäminen ikään kuin. Ja sitten sehän on niinku huikea tarina itsessään, kun sieltä sit löytyy se yksi, joka pamauttaa niinku jengi niinku ihan niinku pihalle, kun se niinku lähtee ö, laulamaan ja, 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 siitä saadaan sitten se koko konsepti ja, ja, se on niinku positiivinen ja iloinen ja, ja niinku hyvä asia monella eri tavalla. Et, et tai tota, tämän, niinku tämän taustan kautta mä sain tosta, niinku tosi hyvän hyvä. kopin tuosta yeah. asiasta. Se, mikä vielä tässä niin kuin kansainvälisessä kontekstissa, teillä on niin kuin, aika kova niin kuin, pohja tällä. Eli, eli se, että te pystytte näyttämään luvut yhdellä markkinalla ja te olette niin kuin, lähestytte kolmatta sataa episodiin, niin se on, se on varma merkki ja ähm, niin kun, Se on koeponnistettu. Yes, uudella markkinalla teidän niin on helppo pizza, että hei, me tiedetään miten tämä toimii ja me on nyt nähty well vaivaa. to the people. Yes. Mm. Ja me on nähty vaivaa, että me on luotu tämä formaattiin kirkastettu se niin, että se on lokalisoitavissa. Niin, Oikein tärkeä. Niin, Mr. Hollywood, show me some dollars. Mm. We are coming. Niin. Mm. And this is what we've done kun sä oot analyso, analysoinut meidän tyypit, niissä ei ole semmoista estettä meidän kasvulle. Nyt vaan tarvitaan se iso rytmin muutos ja sanoit hyviä ideoita siihen, että me saataisiin nyt oikeasti. Mä en tiedä, kuinka paljon me ruvetaan pureksi näitä, koska nämä oli sen verran radikaaleja ideoita. Että no joo, mutta ei, siis nämä on ihan niin kuin, make sense tyyppisiä ideoita, mutta mä haluaisin myöskin nyt, niin kuin joukkoistaa tämän, tämän niin kuin hetken ja prosessin, missä me nyt tässä jaksossa tällä kertaa ollaan oltu. Eli oikeasti laittakaa meille kuulijat palautetta, että mitä te itse uskotte, että mitä te uskotte, että, että, että tota, olisiko tässä niin kuin saumaa meille urpoille niin. Ur lähteen viemään jotain tällaista formaattia jonnekin. Että et, et, tota, tässä, mistä mä tykkään tässä, niin on, on se, että tässä on niin kuin, niin kuin Sä niin hyvin sanotitkin, että, että tota, tässä on myöskin missio, että, että se ei ole pelkkää niin kuin, niin kuin tällaista niin kuin hölynpölyä ja omaa uraa ja minä, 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 vaan siis tässä on vähän niin kuin soulia mukana. Ja, ja, ja siitä on puhuttu muissa yhteydessä, yhteyksissä, yleensä startupskennessäkin puhutaan siitä, että niin nopeasti kuin mahdollista, niin identifioi se teidän firman niin kuin sielu. Ja, ja tota, pistäkää siihen kylkeen pystyy joku yleishyödyllinen foundation tai jotain, että et annatte niinku takaisin, koska se tuo sellaisen niinku ihan ul, erilaisen ulottuvuuden siihen firman DNAhan. Ja tässä niinku tavalla meillä on annettuna se DNA, se asia, jota en ennen tätä sun vierailua ollut niinku löytänyt, vaikka olen yrittänyt tuijottaa valkoiseen seinään. Viimeiset se, kuulosti, se kuulosti erittäin mukaan tempaavalta ja hyvältä. Tällaisessa tilanteessa kolme kysymystä on, on itse asiassa niin todella hyvä harjoitus. Minkä puolesta taistelet? No se tuli. Mm. Tämä ohjelma voi auttaa tavan kansalaista varastumaan kestävällä tavalla. Se on Ei, jo aika ja, iso. Ja, ja, tässä on tämä tärkein. Se ei ole se, että jengistä tulee miljonäärejä tai niillä on bling blingiä, näin. vaan se, sen homman ydin on itse asiassa se, että ihmiselle annet, ihmiset itse äh, antaa itselleen valintoja elämän kaarensa yes. proaktiivisesti kiinni, kiinni näistä elämästä. jutuista. Kakkoskysymys, mikä on vihollinen? Se voisi olla esimerkiksi apatia tai, tai tämmöinen niin reaktio. Siis kenen vihollinen, siis projektin vihollinen vai rahapodin vihollinen? Niin, vai? Rahapodin vihollinen. Et jos alet, aletaan kirkastaa sitä vielä, sitä vaita. Minkä puolesta taistelet, mikä on vihollinen? No, vihollinen on siis kaikki tämä, niinku siis tämä alahan on niin täynnä paskaa. Koska siis, siis sorry nyt vaan, mutta siis mä oon niinku ollut duunissa suunnilleen niissä firmoissa, missä mä kehtaan ja pystyn olla. Koska täällä myydään sellaista, Sellaista, niin että et, hei, että, että mut meillä on tämä salkunhoitaja, joka tältä päin maailmaa osaa parhaiten niin Ulanbaattorin niin simpukkakasvatuksen ö, arvioida sen tulevaisuuden näkymiä. Ja totta, hän ei puhu paikallista kieltä eikä osaa lukea, luke edes niitä lehtiä, mutta siis meillä on. Eikä se maksa, meillä on tällainen rahasto ja se maksaa vain 5 prossaa vuodessa. Ja, tota, ja siinä välissä, jos sä soitat meille, niin me revitään huntti joka kerta. Mm. Joka siis käytännössä, siis maailmassa on niin paljon sellaisia tuotteita, sijoitustuotteita, joilla ei voi ansaita. Siis se on niin kuin, ja se on aivan käsittämätöntä, että niin kuin regulaattorit, jotka nyt mukaan on ollut niin hemmetisti äänessä finanssikriisin jälkeen, niin ne ei tartu siihen. Puhutaan kyllä siitä, että ei saa et nykyään niin palveluntarjoajalla on vastuu siitä, että tarjotaan sellaisia tuot sijoitustuotteita, joilla kyseinen asiakas voi niin menestyä tavoitteissaan, mutta yhtä lailla markkinoilla on täynnä sellaisia tuotteita, jotka eivät voi menestyä niin kun, tai, tai edes empower, tai, niin kun, mahdollistaa sen vaarastumisen yhtään kenellekään. Okei, se on selvä homma. Joka markkinalla on näitä vihollisia, eli tota, kakkosponsi. Hyvä. No niin. Kato, tässä nyt tunnetta jo peli. Mm. Sitten kolmonen kultainen kysymys. Millaiseksi haluatte muuttaa maailmaa? Eikö me vähän sivuttu tätä? Että siinä vaiheessa, kun rahapori-formaatti elää ja kukkuu 200 maassa, niin siinä vaiheessa me voidaan ehkä imeä sitä mohittoa siellä oligarkilta takavarikoidulla. <coughs> <laughs> Joo, mutta on, onhan, onhan tässä niinku se, että itse asiassa tässä, niinku, jos oikein suurellisesti ajattelee, niin tässä on se ö, vastavoima sille ilmiölle, joka on se, että ihminen on heikko, kun hänelle kerrotaan asioita, joita hän haluaa kuulla. Mm -hmm. et, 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 tota, et, ihminen haluaa kuulla se, että tee näin, niin sä vaurastut ja vaurastut paljon. Mm. Ja, ja siinä hetkessä, kun, kun ihmiselle sanotaan näin, niin se normi, normikriittinen tyyppi, niin kuin tavallaan niin kuin se kriittisyys vähän niin kuin heikenee Ja mitä vakuuttavampi Tarunan kertoja, sitä heikommaksi se menee. Ja tavallaan rahapodi voisi olla se vastavoima tälle maailmanlaajuiselle teollisuudelle, joka hyödyntää tätä uh, I want to believe yes. asiaa ja sen kriittisyyden. Siisti. Katoamista. Eli sen sijaan voimautatte ihmisiä proaktiivisiin omiin päätöksiin ja kestävän kasvun tekoihin. Niin. Se alkaa kuulostaa hyvältä. Eli onko meidän niin formaatti on nyt kasassa? No ei tota enää hirveästi tarvitsisi jumpata. sitten vaan paperille ja, ja Onko tämä nyt sitten sellainen niinku pitch deck tyyppinen paperi? Joo. Se olisi sitten pitch deck ja sitten sen kaverista tehdään format Bible, joka on se Ää, materiaali, joka lyödään sitten paikalliselle tuottajalle, ja se alkaa niin tekemään tekee omia ratkaisuja sen teidän niin formaattiramppaan. Miten laaja sellainen Format Bible on? Tässä tapauksessa ei kovinkaan laaja, koska ei ole mitään, niin TV-Format on saattaa olla 30 sivua. Tässä tapauksessa muutamalla sivulla pystyttäisiin niin valvoon ja sitten teistä tulisi tällaiset Flying Producerit ja tämän brändin vartijat, ja mm. te käytte ehkä käynnistämässä Mitä niin, Miltä se kuulostaa? Me se on kyllä niinku the, the Templar Knights-tyyppinen, niin hyvän puolustajat, eiks, eiks tota, nyt, nyt alkaa menee niinku niin kierrokselle, että meidän on pakko alkaa lopetella tämä jakso. Tähän. Kyllä se on on niinku, ihan tekemistä vaille valmis. <coughs> niin, niin on. Ja ehkä vielä se, yhteisön mukaanotto. Mä kysyisin, miksi, miksi teet kuunnella. Mä tekisin ihan niin kuin lähtisin kuuntelijatutkimuksella. Hyvin mietitty kysymyspatteristo, josta niinku se vai miksi teitä mm. kuunnellaan, mitkä on teidän vahvuudet ja ne pystyttää suoraan niin lämään mm. sinne formaattiin. No niin, se on siinä. Ovat. Oh, Hei, tota, toinen juttu tämän koutsaamisen lisäksi. Sä pistit meille paljon ajattelmisen aihetta tässä. Mutta semmoinen tapahtuma kuin Audioland, hmm. mikä sun rooli on siinä ja mikä se on ja mihin se on sitten matkalla? Kestävää kasvua ehkä. Yes. Um, Audioland on, on tota podcastin ammattilaistapahtuma ja palkintokaala. Ja tota, vähän niin kuin Oskarit. Vähän niin kuin Oskarit. Ja mulla on taustalla, mä olen osa perustin tubeconin aikoinaan ja olen on nähnyt sen etenemisen. Ja mikä on TubeCon? TubeCon on taas sitten YouTuben vaikuttajien ja tubettajien tapahtuma. ja Me vietin se itse asiassa kuuteen maahan ja, ja tota, ä, tavallaan niillä, niillä niin kuin höyryillä tunnistiin luvuista. Itse asiassa katsottiin konepelialle, että suomalaiset kuuntelee podcasteja ja se on just nyt tapahtumassa, se isompi murros. Yli miljoona suomalaista kuuntelee podcasteja ja suosituimmat jaksot taittaa jo kuusinumeroisia lukuja. Ja, ja tota, ollaan hetkessä, jossa podcast on tullut jäädäkseen ja se on, se on niin kuin vahvasti osa, osa niin kuin mediapäivää ja kulutustottumusta. Ja ollaan alkuvaiheessa vielä, mutta mielenkiintoisessa kasvun niin kuin nyt kähdyksessä. Ja tämän ajattelun kautta koin, koin niin kuin, ää, aika, aika niin low-hanging fruit, no okei, no se nyt pystyyn tämä. Mm. Mä oon aika paljon fokustanut mun, mun bisneksissä, ei, ei Suomeen ja ulkomaille, mutta tämä nyt oli tälle, että no mä tiedän, miten tämä tehdään. Mm. Ja toimin siinä siis, olen perustaja ja omistaja ja, ja, ja tota, vuotuinen perinne tästä on syntymässä. Ja, ja tota, nyt, Pultaan näyttää Audiolandista. Audioland. Ja, ja, nyt näyttää niin itse asiassa aika mielenkiintoiselta. Ensi viikolla on tapahtuma ja just katsottiin niin red carpetin, että ketä sinne tulee. Ja itse asiassa aika isot tarat tulee paikan päälle hakemaan palkintoja ja, ja, ILTV televisioi. Ja, ja ollaan niinku myös niin kuin kaupallisesti kannattavassa bisneksessä. Plus on saatu kaikki Suomen isot mediatalot mukaan pikuinvestoinnilla, ja he on niin kuin luopunut kilpailuasetelmasta, ollaan luotu pyöreä pöytä, mm. ja, ja se niin kuin itseämme suuri, suurempi driveri, joka on itse asiassa on tämän onnistumisen alun ydin, on se, että me me niin kuin edistetään ammattimaisemman, ammattimaista podcast-tekemistä Suomessa mm. valtakunnallisesti omalla tällainen tapahtuma, ja, ja sehän voi sitten kasvaa ja kehittyä. En ole nyt hakemassa tällä kertaa ainakaan vielä rahoitusta tai viemässä tätä muille maille, koska se oli aika, aika raskas polku. Mutta tämä on nyt tällainen niin kuin eka vuoden alku ja hyvältä näyttää. Ja Rahapodikin on mukana sillä finalistina. Yes. Mm. Uskaltaako kysyä, että tiedät sä jo tulokset etukäteen? No tuota... itse asiassa harvempi, ei täällä kovin montaa muuta meidän tiimissä, joka tietää tulokset, ja, ja tota, mutta mutta vaikeinen kuin muuri. Eli tervetuloa se jännittää mesto, Joo. No niin. Okei, hei. Kiitoksia Risto Kuulasmaa. Koutsi, annoit meille hyviä ideoita, mitä me polkastaa nyt Rahapori seuraavalle Nextille levelille. Ei mitään, nähdään siellä audiolan tapahtumassa. Ja tota, nyt kuulijoilta sitä palautetta. Hashtag Rahapori, rahapori.nuude.fi. Kommentoikaa Tubeen ihan mikä muu keino tahansa. Niin tota, kaikki tämä on erittäin tärkeää meille, kun me mietitään nyt sitä meidän seuraavaa loikkaa. yes Loistavaa. Kiitokset. Kiitos. Kiitos.